Ja hei, mä toivoisin yleensäkin ruokailutottumuksin enemmän uskallusta, mikä on tietysti aika rohkeasti sanottu hernerokan ja lihapullien luvatussa maassa. No aika rohkeasti, joo. Mutta ehkä mä säästän ne herkullisimmat yksityiskohdat vähän myöhemmäksi, kun ruvetaan messuvieraiden kanssa valmistamaan esimerkiksi hyytelöpihvejä valan siittimästä. Mä voisin tässä vaiheessa kertoa kaikille Radiomafian kuuntelijoille, että tämänkertainen koe-eläinpuisto ohjelma vierailee Helsingin vanhan messuhallin terveystavaksi tapahtumassa. Minun nimeni on Gösta Sundqvist ja kuten varmasti tarkkakorvaisimmat kuuntelijat jo ovat havainneet, niin ääneni kuulostaa nuhaiselta ja flunssaiselta, mutta se johtuu yksinomaan siitä syystä, että nenääni on asennettu tällaiset maasäteilyä johtavat antennijohtimet, eli muutama metri kevyttä alumiinikuparijohtoa, joka sitten on kierretty kiepille vielä pään ympärille, eli tässä ollaan vähän niin kuin koekaniinina tai tuoteesittelijänä. Markkinointipäällikkö Cero Luotola Expanding Ex Officio-yhtiöstä, kuinka tehokkaasti tällainen häkkyrä poistaa tämmöisen haitallisen maasäteilyn? No, jos unohdetaan se, miten naurettavan näköistä toi on. No, sitä se varmasti. Miten vaikea se on irrottaa, kun se on asennettu paikoilleen, niin mä veikkaan, että se on prosenteissa mitattuna 102-130% luokkaa. Joo, huima luku. Koska tää metalli on peräisin maasta, niin se myös itse aikaan saa haitallista maasäteilyä. Luulisit? Eikö tämä ole tarkkaa tieteellistä tutkimustyötä eikä mitään hourupäiden hölynpölyä? No, näin mä oon käsittää. Vai kiristääks Köstän niinku valle pään ympäri vai? No, isännöitsijälle vaan tiedoksi, että tämä on tarkkoihin tieteellisiin tutkimustuloksiin perustuva maasäteilyn mittauslaite, joka takaa käyttäjälleen varmasti parhaan mahdollisen suojan säteilyä vastaan. Epäilemättä, kyllä, joo. Kyllä. Joo, siellä meidän talas, kun ne uusiofuusiolehden toimittajat tutki sitä asiaa, niin niillä oli kaikilla kumisrappaat jalas ja sit sellaset korvaläpäliset villamysyt tai pipot päässä ja koko rappukäätävä hais hassikselle. No, mitä mukavaa isännöitsijä Kulli Olli Granström on täältä terveystavaksi messuilta löytänyt vai onko se aika kulunut rattoisesti siellä ravintolan puolella? No, mä oon täällä viran puolesta valvojana, ettei mitään perseitä ole voinut vetää valitettavasti, mut tällaisen hiivasuodattimen mä löysin tuolta kotitalousosastolta. Hiivasuodattimen? Joo, eli tässä on aktiivihiima siivilä. Ja tähän kun on kertynyt riittävä määrä mäskiä, mitä nyt on vesijohto vedessäkin, niin tästä irtoo yllättäviä määriä puhdasta alkoholia. Joo, ja kun tätä pureskelee ja niinku klutsuttaa hampaiden välissä, joo. Ja sit tällaiselle käsistään kätevälle kotikemistille voisi suostella vielä tehokkaampia tislausvälineitä, eli tää termosa. Joo, on kytkettävis ihan tavalliseen pistorasiin. Joo, ja tähän säiliöön voi heittää vaikka perunan kuoret ja jotain kuivattuja hedelmiä tai ananassäilykkeet ja 4-5 kiloa sokeria. Sulla on puolesta tunnissa pullallinen piristävää janojuomaa. Varmasti piristävää. Joo, ja tässä on näitä makuaineet mukana. Banaani ja partavesi. Kun raakana se on aika rajun makusta. Mulla tuli mieleen taju pois vaan tärpätillä. Hyvy Pakkala Error Terror -yhteestä, ciao. Tai niinku me ollaan bändin keskuudessakin juteltu, niin ehdottomasti suurinta mielihyvää ainakin mulle tuottaa kuulla omia kappaleita. Esimerkiksi Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelmassa lauantaisin kello 18-20 ja uusitana keskiviikko- ja torstain välisenä yönä keskiyön aikaa. Tietysti enemmänkin ne vois soittaa meidän CD-sinkkua, vaikka saman kappaleen useampaan kertaan, esimerkiksi 10 minuutin välein. Ja niinku seroksi, Joni, tuossa totesi, niin nyt ollaan tänne Suomeenkin tuomassa kokonaan uutta ruokakulttuuria. No jotain hän mainitsi semmoista, joo. Mä olen keittiömestari Lassi Laamanen Raakapillu-ravintolasta ja se mikä tässä nyt on, niin tuo niinku uusinta uutta, niin mä sanoisin, että se on nää ruokatavat, niinku esimerkiksi silloin, kun kaveriporukas pojat keskenään istutaan vaikka sit sylikkäjä, niin tuo niinku käsikuurnassa, niin tuo silloin, jos oikein niinku vaikutuksen tahtoo tovereisen tehdä, niin tuo niin tälleen, kun räkäsee limaa löntiin kaverin lautasen, niinku näin. Niin sitä on jo aika kovan hepun ja keppaheikin maineessa. Kaverin lautaselle sylkeä. Joo, sitten se, kun niin sua tyynesti käy käsiksi siihen klimppiin tai niinku ryystämällä huinii sit suuhunsa sen ja vie niin tuo huljuttaa ees taas kielen ympärillä, niin siinä on sit se todellinen tekijämies ja niinku klimperi.
niin kuin sanotaan, niin kuin siellä kotona päin nakkilas ruukkaa ne porukat sanoo. Ja tohoko saadaan vielä kuppanen tai kuppaselinen vehnäjauho, niin tuo soossi olisi sitten siinä niin kuin... Eli mitä siihen nyt sen räkäklimpin lisäksi tuli muuta kuin vehnäjauhoja? No pilluhikkeä ja piputahnaa ja sitten niitä välilihapalasia tai niin kuin nakkilas sanotaan, niin tuo niin kuin nartun nahka. Ja tuo niin kuin kuka vittu tollasta tököttiin sit suostu syömään? Jaa, tököttiinkö? Tää on kato niin tuo aito perinne ruoka ja varsinkin siellä nakkilas, niin tuo oikein erikoinen herkku, niin tuo ja kato sopii myös siihen uuteen ruokakulttuuriin, niin tuo niin kuin seroksi sanoi, että tämä oksentaminen ruokapöydässä kertoo oikeastaan niin tuo niin kuin halusta syödä koko ateria niin kuin uudelleen. Voi herra, täällä. Ja nyt on muodismerirosvo-aiheet ja sitten luonnonsuojeluteema. Eli ihmiset todellakin haluavat kuvittaa itsensä tällaisilla erilaisilla tatuoinnilla vai? No, mitä ihmeellistä siinä sitten? No eikä siinä mitään. Kuljethan sä itekin toi häkkyrä pääs kuin joku hämärä. No mut tän saa sentään pois halutessaan. Ainakin mä luulen niin, että saa pois. Ja tatskit voi peittää esimerkiksi uudella tatuoinnilla tai sit ihonvärisellä peitevärjäyksillä. Suunnittelija Pablo Partaharju, Naked Lady Reliefi Oystä. Mitä sitten maksaa tällainen koko vartalo tatuointi, jos kyseessä on esimerkiksi yksi suuri kuva tai kuvia? No, se riippuu asiakkaan koosta. Kun suhun menis puolet enemmän aikaa ja tarveaineet kuin tavalliseen tikkujalkaan. Ja mä suosittelin sinne kyllä ekaks korkeintaan puolivartalotatuointi ja vaikka pari kolme lävistystä naamaan tai naputtimen varteen. Ja sit vasta se koko vartalo kuviointi, kun sä oot niinku sinut sen tatuoinnin kanssa. Se on niinku harjoittelua sitä tatuoinnin ottamista. Niin, tai et se on niinku osa sinua. Niinku se sit tietysti onkin, kun se siinä on ja pysyy, vaikka se sit peittäis jollain tavoin polopaidalla tai jollain huidella. Tero Luotola tässä, haudi. Jörnimisen jälkeen toiseksi parasta ajanvietettä taitaa olla Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman kuunteleminen. Ja jos mä satun olemaan yksin, niin mä saatan tehdä sitä yhtä aikaa. No täällä näyttelyalueella Norkko oli myös yksi tämän terveystavaksi tapahtuma messu. Mannekiineista hiihtomestari ja moninkertainen olympiavoittaja Antero Antsa Halonen, jolle ei vielä sentään sitä kilpailunumeroa tatuoitu takapuoleen, vaikka vähän siihen malliin niitä lohikärmeen kuvia on tainnut tulla tiirailtua, ettei tällaisen tatuoinnin ottaminen aivan mahdottomalta ajatukselta taitaisi Melbournein Mäyrän ja Tokion Tiikerin mielestä tuntua, vai kuinka? No, kyllähän me Anita kanssa ja Pyykäniemme peräkammaris painies ollaan niin ritsulaat ja sen verta musia imeskeltyä, että johan minä silloin siellä Sakopaanessa hiihtoliiton vakava varoituksen. Muistan tapahtumaan. Juu, muistatko, joko naamakin oli tulipunainen, kun kullin nuppi, kun hän minun imeskeli, kun tikku nekkuu. Se oli aika hurjan näköinen. Kyllähän se voi olla, jos joku tuommoinen tehokas tatuoinen tällä täältä tapin ympärillä, kun siinä olisi norsul jo kärsäkin valmiin. No entäs sit joku lävistys, esimerkiksi esinahkaan tai nenän rengasta varten? No vittu, vaikka pään läpi. Näkyis ne Antero aivolohkot. Kyllä, varmasti. Anuukin vois tiirata, et mitä siellä miehen mielessä liikkuu ja liikahtellaan. Vaikka kyllä sen jo ennestäänkin tietää ja... Jos ei tiedä, niin kumpiskin arvaa, kun ei se ole Anteron mielessä, kun tää pili ja pimppa. No niin. Joo, ja ehkä se pikkasen nipistää. Tai riippuu tietysti, mitä kohtaa tatuoidaan. Mut paljon vittumaisemmat se lävistäminen tuntuu. No sitä niin, sitten koko raha eestä. No siksi se Amerikan lipun tatuominen nyt sentään tunnu vähän oudolta ratkaisulta. Ei, sinä jos kukaan olet todellinen Mr. Finland, vai voiko sen suomalaisempaa näkyä kuvitellakaan, kun hiihtomestari Halonen mustikkasopat rinnuksilla kaikkensa antaneena, kuset housussa ja hiihtohallarit halkeamaisillaan siitä tanakammastakin tavarasta, kuten Holmenkollenilla jokunen vuosi takaperin tapahtui. Niinka myö. Takkaamalla tehtiin siis sellainen vika-arvio, että 50 tarvittaa roista ranteeseen, mutta tämän sittenkin siihen maitohapojen huitamiseen. Kyllä. Minä ripuni lykkäs riasoiksi, että
Siellä metäskö kyykittiin kahden keskeisen prokuroorin, mikä miekin oman auta siihen katajan juureen ruikkasi sellaisen rihaskalajan, että se sitten itsekin kiertää ja siitä arvattu niin kallisarvoisia sekunteja, että seuraava satsi saikin turahtaa sinne hiihtohaalarin lahkeeseen. Nyt Poistukaa nyt. Mulla on tietysti jotain raitoita, viiruja. Vois ajatella niinku selkäpuolella. Mutta lävistysporat tai nää terät, niin ei näistä liitä pään läpi. No eiköhän se ollut vaan pelkkä vitsi tai hiihtomestari Halosen heikko se pään lävistäminen. Oliks se? No voisa tehdä jonkun reijän parata. Niin ei ne paineet pamahtais pään sisässä. Kun miekin aina mietit milloin mitäkin, että se rupeaa sitten käymään kankkiaks tää kepukka. Tai seiväs seisomaan tää hiihtohaalari hihassa. Ai seiväs hihassa? Joo. Yltää katos tän kaulukseen saakka, kun oikee kihkeestä ajattelee vaikka sitä Anitaa. No niin. Niin siinä ei hiihtämisestä tahdo tulla mitään. No ja laitetaan naamaan niinku tollaset kissan viikset ja vaikka tora hampaat tohon ylähuuleen, niin se on hyvä. No vaikka vitu ikenet. No ne voidaan tulla. Niin ne on norvealaisetkin ihmeissään, kun miestikisas vetelee itteeni turpaverkkiin ja vielä tällä viisiin takkaapäin, tappi käes. No mitähän ne säännöt siitä sitten sanovat? Uraki siipleää jo koskenteeni karit muskavalkeat. Tessiin, uraki siipleää jo. Eli Radiomafian koe-eläin puisto-ohjelma lauantaisin kello 18 alkaen ja uusintana keskiviikon ja torstain välisenä yönä puolelta öin. Perkele, koko alkometri pamatti paskaks, kun mä kunnolla hengäsin. Joo, ja ne sanoo, ne oitsumimit, että käy siihen selälles, niin ne tutkii vähän tarkemmin tämän tilanteen. Sinut tutkivat. Joo, tai se oli sama juttu kuin siellä Tallinnassa. Ei muuta kuin housut pois ja hoitoon. Missä nyt semmoista täällä on tapahtunut? Tosin nää tytöt lähti karkuun heti, kun mulla oli housut nilkoissa. Joo. Mut tällaset näppärän nahkasen olkalla, no niin, kun mä sain niinku vaivan palkaks. Joo, tähän mahtuu 8,5 litran puteliin. Tai 4,3 vartin lekaa poikin. No niin, eli me vierailemme tänään terveystavaksi tapahtumassa Helsingin vanhan messuhallin tiloissa. Ja ilmeisesti isännöitsijäkin on saanut asiantuntevaa apua ja terveysvinkkejä omiin ongelmiinsa, joita jo tämän ikäisillä miehillä alkaa olla ylitse omien tarpeiden. No, mä nyt on lähinnä vaan katsellut ja kuunnellut näitä juttuja silmät pyöreillä ja posket punaisina. No tuollakin tyttö tempasi 1-2 alapään paljaks. Siis iteltään. Ja esitteli sitten niitä näkymiä. Ois halunnut asettaa jonkun johdon päähän mulle, niin ois näyttöpäätteen näkynyt ne sähkökäyrät. Niin miten ne maisemat vaikuttaa mun mielenliikkeelle. Eli näähän on oikein varsinaiset seksimessut. Todelliset. Tietysti kun terveydestä on kysymys, niin siihen luonnollisesti liittyy myös seksuaalisuus. Kaikki ne lieveilmiöineen, vai mitä mieltä on asiasta markkinointipäällikkö Tero Luotola? No, mä oon niin sanotusti kaikki ruokainen ja nykyisin aika vähän tyytyväinen, mutta tunnelma voi silmänräpäyksessä muuttua sähköisemmäksi, kun jossain kadulla näkee hyvännäköisen häiskän esimerkiksi tyköistuvassa nilkkapituisessa nahkahameessa. Häiskän? Joo, häiskän, nimenomaan häiskän. Kato, nahka ja kumi on eroottisia materiaaleja molemmat ja yllättävän hyvin esillä taas näilläkin messuilla, vai mitä? Näytiks mä teille jo nää mun pikkupuksut? Voitaisiin tuo malliksi valmistaa murkinaa ilman paistorasvaa, eli raakakypsentämällä nää sonninkivekset, jotka mulla on tuo niinku roikkuu tai ei mulla, mutta täällä ilmavassa kypsennyskomerossa, niin tuo tai kaapissa, ja näitten molkottomien kanssa se karpalohillo ja hiilotetut kalaruodot, niin tuo ne tekee tosi kikkeliä, niin tuo niinku ovelasti sinne. Eli nää kivekset on kuivumassa tai kypsymässä tällaisessa ilmavassa astiakaapissa. Niin, joo.
Ja näitkö tälleen, kato käsikopeolla koittelee, niin tuo sopivi väliajoin, niin tuo se, niin se sitten kyllä tuntee, milloin näistä tämä nahka niin irtoa koko omenan kuori, kun sitä keittää, niin tuo tai tomaatin, mutta veitten pitää olla niin tuo terävä, kun anopin kieli, niin kuin nakkilas. Ja siellä Särmäjärvellä sanotaan, että tuo se akka taas traasusta kippien konttis kanssa, ja kato, tosa se ei toi juoppa äijä taas tänttäröitä. Nyt mä en ymmärtänyt. Tuolla airan takana präkätän taas, jotta roski ja kaikki äry tulee tämppäin. Vai vittu, tulit sä suksilla? Eikö käsillä kävellä? Eikö mä vaan ajattelin, kun Jaspallakin oli futisplaakat jalas, kun ekan kerran tavattiin. Eikä oltu edes kentällä, kun tää tapahtui Tatsalan huikkamonokin. Näillä onkin kuule mokkanahka sillä monoisit piru hyvä kävellä. Kato, viekö ne tällä viisi jalkojen mukaan kääntyy ja vääntyy. Näähän miulo aina jalassa. Milloin missäkin ollaan mukaan? Joo, vaikka nää onkin välle Anita monot. Ja alunperin valakijat väriltä ja kolme kutoset, vaikka minulla on neljänelosen jalaka. No on tosi kireet kotelot. Voi, meinaat sä, et ihan tänne tukan raja asti duunattaa tätä kuvia. Joo, annet vaan, kun se on sota julumaa ja ratsuväki raakaa. Kun miekin oli intissä hevosmies, vaikka sitten siirtivät sinne urheilujoukkoihin, kun mie nukuinkin vie silloin siihen aikaan sukset jalassa. Tää ei sit lähe pesemällä pois, kun tää on Big Macin väri. Ei kai sitä lippua, se tää naamaa tatuoida. Eikö se riitä, jos se laittais alemmas niin, että se saa vaikka vaattila piiloon? Jumala mitä! Joku viiri vetää joka tapauksessa tötteröön ja vie ne olumpia renkaat ottaa ja ohimoo. Voi mahdollista. Joo, mut niistä menee sit pieni lisämaksu, kun ei oo valmiit malleja. Joo, mä oon tosi surkea piirtämään omasta päästä. Et voi olla, että ne menee sit ihan vituks. Kai jo tunnet sen ison karvaisen, kun puree rokateen. Ljudin kunjaki, et et voi olla tun Andrei. No niin. Miu vedoli ja hitokuningat. Eli mestari tunnetaan Moskovaa myöten. Kyllä, kyllä, kyllä. Mie orkkuirkkuu tai tät Irinaa pankkii. Kun oltiin Petraskois pitkä maha hiihois ja hän halus minua pitää hyvänä. No niin. Joo, ja anet kyllä paras, kun ne olet minun koton ja samassa sängyssä. Juhitai minun vieressä ja varsinkin päällä ja vielä Hyvä hiihtäjä. Se jos rupijaa lipsumaan, niin siinä on väärät voiteet välissä, kun se pitää pimpankin olla kosteet. Se tuntuu niin kuin olis nahkahanska, mihinkä sitä mulukkuunsa tutkis, kun tonttu lakkii. Kun se oli iinalkii väkkärä vekillä. Vai niin. Mut anet minulle kyllä sinun Charlie Brown ja Omar jakas Anja Maija vieläkin, jos vaan hajuat. Ja kiväärit käessä kävivät kimppuun, kun myös siellä matrassin muhinoitiin. Ja se olikin tämä Irinani melekonen mahtava virri. Eli entisen Neuvostoliiton maineikkaan hiihtomaajoukkueen moninkertainen kisaedustaja ja komissaari Irina Shostakovi Novobliantskista Moskovan liepeiltä ja nykyisin kansainvälisen hiihtoliiton erikoisneuvonantaja, joka meille suomalaisillekin on tullut tutuksi aina yhtä sydämellisenä Suomen ystävänä. Ja moni muistaa ne uskaliat valokuvat. Sarjat ja lehtijutut, joissa yhdessä Anteron kanssa esittelitte niitä jälkiä lakanoissa edellisen yön lemmiskelyjen jälkeen, mutta ilmeisesti sensaatiosta aiheutunut kohu oli jopa kohtuutonta, vai kuinka? No, ei ollut enää minun passport voimassa ja ei voinut hiihtokelpaa. Ja minun piti vain harjoitella ja halusin opiskella suomea. Ja puhutkin hyvää suomea, joo, kyllä. Mutta ei sit nyt. Kyllä kaikki on jo muuttunut ja nyt voin tehdä kaikki muu, kun ei tarvitse kilpailla. Mutta aina on olemassa minun rakkaus, joka haluan antaa Andrielle ja jos hän haluaa sen. Ja vaikka vain se haulaminen tai häntille minun, kun hänellä on niin iso se lusutsu. No niin. No ja
Mä voisin kyllä muuttaa asumaan hänen luoksen ihan hyvin. Niin Antero taitaa tätä nykyään vaan asua avoliitossa. Niin, niin. Niinko miestä Anua tuupin tuppeen? Kyllä. Silloin sitä mettää siellä ympärillä. Nyt pitäis pururattaa saada asfaltipintaa, niin vois rullan suksiloin lykkiä kesäsisiä kanervakankaalta kyykäärme. Milloin pyörät perseen alla tai siellä mahas. Kyllä, kyllä. Mut kyllähän siellä olisi harmistillaa, kun eihän ne Anukaan paikat kestä sitä moukarointia, kun varttitunin välistä pitää pimpal päästä tai minun rupijaa korvien välissä käyy käymään. No, mä tiedän sen kyllä, tiedän. Good morning, mummat. Joku tollanen tiukka slerman tai slaikkarin kuva voisi olla diivan näköinen tatuointuna olkapää. Kyllä, varmaan. Ja alle vaikka kulli Olli. No niin, tietysti. Tai sit se mun firman logoni taloyhtiön tärit tietäis, kenestä on kyse. Vaikka arvoin mä ilman paitaa pippaloja pyörin siellä pihalla tai kävelen kadulla, mut voisin sitä käydä esittelemässä niille parturikampaamon pimuille. Tulee jotain uusia pimuja siinä naapurissa. Ei tosi, joo. Nää Pirre ja Veerit on nähnyt sen luonnollisessa koossa monta kertaa. Niin sitä pikkuollin tai raskaan granaatin heittimeen. No, eikä pahemmin kuulema hetkalta, kun ne on kumpikin kiinnostunut vaan tytöistä. Mä oon Pauli oikein nimeltä. Mut Mamloks mua sanottiin jo partios ja sit ammikses, kun mä kasvatin nää viikset. Kyllä, kyllä. No ehkä näytän vähän niinku etelä-afrikkalaiset. Etelä-amerikkalaiset. Etelä-amerikkalaiset, joo. Onks se nyt Meksiko vai Marokko vai Vietnam se maa, missä niillä on sellaset lierihatut. Niin, eli tämmöset sombrerot. Ainakin niin, Meksikossa ne käyttää niin, sellaisia. Niin, siellä just. Et siellä olisi hieno päästä käymään ja syödä salunasta oikein aitoa pannupizza. Ja Meksikossa pannupizza. Niin, joo. Ja lähties hihkasta sieltä ovelta, että Adidas Amigos. No niin. Haluisitko tähän olkapäähän sit jonkun naisen nimen? Minä vai? Niin. Vai riittääks pelkkä rakkain? Tai I love you. Ei, no mä en välttämättä mitään tatuointia halua. Joo, niin mä en oo tästä kuvastakaan ihan varma, että onks tää mies vai nainen, kun tällaista ponihäntää näkee miehillä. Näytäs vähän sitä kuvaa. Tai niinku miehillä ja miehillä. Niin oo, eikä tää niin. Mikä mies on. Kun meitäkin on niin moneen lähtöön. Kyllä. Joo, varmuuden vuoksi vois tietysti tatuoida ne tisutkin ja sit sellasen veikeen viirun, niin ei ihan heti luultais homppeliksi. No joo, mut sit vaan semmonen, minkä voi pestä pois. Ansa tässä helolta ja halloo. Kyllähän miekin on kiertänyt jo jonkun verran tätä palloa. Milloin hiihtämällä ja milloin jalan. Mut se onko sais pilkkimällä kerraakin kalan. Kun siellä Pyykäniemes aukas on radion, niin jo vittu hiljenöö se hiihtostadion. Kun elukkapuista porukat rupijaa rappaamaan ja toisiaan ja vieraitaan milloin tappaamaan. Ja onhan siihen miekin jo välle ollut mukana. Hiihtohaalares heilumasko perää pukama. Ja lauantaishan myös sitä kuunnellaan tykätään. Sen tahisko Anun persi se paruun lykätään. Kello 18, kun se alkaa, niin mie vilahuttelen Anitaan keskijalkaa. Siihen myökin, kun elukat köyritään. Ja menneiden vuosikymmenten musiikin tahis möyritään. 10 pistettä ja kultainen mitali koeläin poisto. Kun he antavat arvon hiihtomestari moisto. Oh my god. Oh my god. Toi on tosi stärän näköinen. Tykkää tästä tuodesta. Joo, tosi magea. Vähän niinku yksi puka, kenen kanssa meillä oli aikoinaan futuristibändi. Tai sellainen group, nimeltään Gladiolus. Mä en kyllä osannut soittaa mitään instrumenttia, että mä vaan niinku liikun ja vääntelehdin musiikin tahdissa niinku tälleen. No niin. Näetkö näin? Kyllä joo. Ja kerran kun esiinnyttiin Kill Cityssä, niin kytät pidätti mut, kun mä kuulemma käyttäydyin niin omituisesti. Vääntelehdit musiikin tahdissa. Kun eihän ne jauhohatut ymmärtänyt performanssista mitään.
Niin kuin ei kyllä muutkaan vielä siihen aikaan, kun me oltiin aika paljon aikaa me edellä. Tuskin sellainen seksuaalisessa mielessä provosoiva lavaliikehdintä enää nykyisin kummastuttaa ketään, kun niin. Mulla oli sentään housut jalassa. No niin, pojat, menkääs. Tää röökiä menee. Tää jordella. No kiitos, kiitos. Mä luulen, että... No niin, mene nyt siitä, hei. Mä luulen, että eiköhän tää lähde tää tatuointi vesimesussa veikset. Tosin ei tästä saa edes selvää, mitä tää esittää. Se näytti paljon paljon hienommalta siinä seinällä, tää langinnut enkeli. Eiks ne sit miehiä on ne enkelit ja kerubit ja muut tontut ja menninkäiset? Näyttääks tää niinku miehän tapa? Ei, tollakin on selvästi viikset ja parta. Onks tää sit jalka vai mikä tää on? Tiedä, mä haluun mustakin. Erehdyttävästi suoran soiron näköinen. Vai marssiiks sä sit niinku paikalla? No Jero ainakin tykkää tästä kovasti. On se härskin näköinen. Mä oon Jörgenille suorastaan kateellinen tosta tatuojista. On vai? Kun se on siis ku ilmetty puka. Et ihan tulee nuoruus milliä. Kuka tää Jörgen on? Se vallaton milli ja valveutunut ajanjakso, jolloin minustakin tuli mies. Ihan sananmukaisesti. Ja tää tapahtui Getsemania-klubin takahuoneessa. Vauvan kakan keltaisella samettisohvalla ja kummallakin täris kädet kiihkosta, kun mä avasin rintaliivin hakaset itseltäni. Ja Panu tai tää Pink Panther iso verkkosakka housut jalasta ja tuli siihen sohvalle siis ihan sananmukaisesti. Tuli sohva. Juu. Mut me käytiin sit jonkun ajan kuluttua uudestaan tosi toiminen. Voi pojat, kun tietäsit. No niin. Nyt ei oo jäljellä kun muistot mieltä lämmittämässä, jos niitäkään. Mä ymmärsin, että sä olisit jonkun tytön kanssa ollut muuttamassa siihen tyhjään asuntoon siellä pihaperä. Tää on kokonaan eri tilanne. Tai saattaa muut aika omituiseen valo, jos teet on kolme karjua muuttamassa kimppaa. Ja se yksi oli vielä pukeutunut nahkasortsen ja lyhkäisen leopardin turkki. Niin, Sami vai no, joo. Minä en tiedä, kuka no, se asuisi mun ja Pedron luona vaan sen aikaa. Älä nyt kunnes sen oma mies tulee rauhanturvatehtävistä takas Suomeen. Mies? Joo, kato, kun Jori on nykyisin jo majuri. Ei. Vai oliks se nyt matruusi? No, mä luulen, ettei sulle ja Pedrollekaan löydy yösiä asiat meidän talosta, kun tässä on nyt... Tapahtunut joku väärinkäsitys. Ei täs nyt oo mitään. Ja mun on niin vaikea selittää niitä vihreitä huorapuutseja, mitkä sulla oli jalas, kun kävitte sen vuokraemännän luona juttelemassa. Ja tää Pedrox siitä poikakalenterin kuvaussessiosta sille Fredrikssonin tädille oli jutellut, että ainakin kylppäri pannaan niin kirkkaat valot, et kullikiltään kuvissa niin, että se suorastaan häikäisee silmiin. Ei, kun se oli minä. Ja mä puhuin siitä Pedron patukasta. Tuleeks vielä muita tatuointeja vai kerääks mä kimpsut ja kampsut ja hipsi himaa, kun huomen pitäis tulla Tampereelta joku isompi ryhmä. Meille pitäis tehdä tulppaani tatuointi. No mikä se on? No ei, se tulee sinne skeban varteen. Tulppaani tatuointi? Joo. Ja iltapäivällä mulla olisi päiväkotikeikka, eli lasten kanssa koitettaisiin, että miten hyvin se tatuointi pysyy karvasessa kissan nahassa. Hei, tiedät sä, Pallo? Niin. Sä oot oikeastaan ihan söötin näköinen. Tai hei, älä nyt suutu, kun mä sanon, että mä... melkein tekis mieli hamuta hampailla sitä sun hampparin käyrää. Vaikka silloin avajaispäivänä taisi tulla sanotuksi aika pahasti. Mitä siis on? Kuothan sä melkein yhtä kuvottava läski kuin tää Linkvisti. Kuka? Tai tää Jesper. Mikä helvetin Jesper? Mut näistä parissa päivässä, kun oppii tuntevaa toisen, oppii samalla myös erottamaan ne jyvät lakanoista. Ja kuka on kuka ja kenen kanssa voisi olla vaikka kuinka mukavaa, kun rohkeus vaan riittäisi astua kynnyksen yli ja tehdä totta niistä unelmista. Mitä turhan moni niin turhaa vaan mielessään miettii, vai mitä? Mitä?
Sitä vaan, et olet kai sä Zerosta kuullut puhukaan. Tai et Luotolaa saa vaikka Luotolla. Se pitää nimittäin paikkansa, kun olen mä vähän niinku tällainen muukalainen. Ja kotosin kokonaan toiselta planeetalta, missä on kuule 3 aurinkoa, jotka vuoron perään valaisevat ja lämmittävät poikaviikareiden liikunnallista ilonpitoa. Vai niin? Oikata, kun siellä on tarjolla kaikkea telinejumpasta tankovoimistelua ja mä näkisin kuule sut hyvin mielelläni meidän poikakalenterissa esimerkiksi herra huhtikuuta. Tässä Pablo semmoisista tykkää. Herra huhtikuuta. Kato, siinä olisi pelkkiä pajunoksia ympärillä ja joku jänöjussi koko ajan nuuskimas niinku hännä alta, you know. Voit oman mielestä mukaan mulle truutata vaikka millaisen morjaanin kuvan käsivarteen, joo, niin tuo vaikka oman kuvas, niin tuo johki toiseen, joo, kohtaan, kun olishan se ylläty sykälle ja penalle, niin tuo ja silleen, joo, mun serkkupojalle Laamasestinnelle, kun illalla syyhkästää saunaa, kun sillä on timpala takapuolessa kannikoitten välissä itselläänkin tatuointi, niin tuo niin kuin, minkä se oli Roodaksella ottanut, kun siellä kävivät kelmit keskenään. No, julkata, niin sullekin vaan tiedoksi. Mä oon sit hetero. Ai jaa, joo, tuo ei. Ettei taas tuu käsiin syy niinku se Zeron kanssa, kun mä oon lähtenytkään sinne klubille sen mukaan. Joo, no tää toinen lammaskoiran näkönen leeviniiviksi kyllä tuntee, niin tuo et mikä mä oon niinku mieheen. No kyllä, et siinä mielessä varoittaisin Pabloa pysymään asia linjalla sun kanssa. Kiitokset kaikille kuuntelijoille seurasta ja Tenkasen Arskalta sellaiset terveiset, että ensi viikolla iso pitkäkin on taas mukana, eli kyllä routa porsaan kotiin ja näkemiin, kuulemiin ja... Taas moi. Pippeli päällä. Voisinko me jo irrottaa tämä maasäteilyjohdon vai vieläkö ollaan vaaravyöhykkeellä?